Näkyy tosi hyvin. Hyvin tarkka kuva. Jee. Tänään pelataan Snake 2. Hieno peli. Tästä saakin niinku ihan hirveen hyvin selvää niinku, että on kyllä oikein HD-laadut ja oho, sieltä saatiin jo sieniä. Hyvin tarkka. Mäkin tykkään näin tarkoista videoista ja sieltä napattiin joku ötökkä ja oi, melkein saatiin tommonen, ei vieläkään. Saataanko nyt, noniin nyt, ja heti me kuoltiin, otetaan uusi peli. Noniin, toinen kerta toden sanoo, ei kun kolmas. No hienosti mikäli otus läheltä piti tilanteita riittää, etc. Yes. Näin me edemme. Mä en osaa puhua. Kärpänen sieltä nopeasti. Oi, mä oon huono nyt tänään. Mä en osaa keskittyä nyt puhuessa, kun tää on nyt vähän tämmöstä jäistä touhua, kun on uusi vuosi ja raketteja pamautettu. Zetakin kerättiin ja meidän vihreä-valkoinen mato kasvaa kasvamistaan. Ja ei mitä, ei pidä katsoa kameraa silloin kun pelaa. Pitää katsoa ruutua. Se on tämmönen vähän tyhmä virhe tämmöseltä oikein pro-pelaajalta ja tubettajalta just. Ja sieltä tehdään tiukka käännös, tehdään tämmösiä rappusia nyt vähän. Mä aina tein pikkupoikana tämmösiä rappusia, mä joskus vaan liikun tälleen pelkästään. Niinku, sit mä vähän niinku näin. Ja menin tohon kohdalle ja no nyt se ei ihan onnistunut. Okei, pelataan ihan kunnolla nyt. Ja sieltä, oi, noin, hienosti, oi, nyt meni vähän huti, mutta nyt toinen kerta pelastaa. Ja no taas, oi, se oli lähellä, melkein törmättiin häntään. Ja sieltä mennäänkin taktisesti täältä kautta, mennään rajojen yli. Ja mä en nyt tiedä yhtään mitä mä sanon, mä oon ihan sanonut, oi, melkeinpä sötökkä karkuun. Oli kyllä niin tiukka tilanne, että ei voi, virhepainallus, mutta käy se näinkin. Ei siinä mitään käy. Mennään nyt tätä meidän häntää pitkin vähän niinku, ja saadaanko ötykkä ennen kuin aika loppuu, ja jes, saatiin. Tiukkaa tekee, mutta meillä on jo nyt 207 pistettä, ja tämä video on varmaan hyvin mielenkiintoinen teidän mielestä. Oi, nyt oli kyllä hyvin tiukka, oli enää 7 sekuntia aikaa saada, 7/100 sekuntia saada aikaan sieni. Ja sieltä tuli Zetakin mukaan, ja mä en tiedä. Mä en nyt yhtään tiedä taas. Mä oon ihan sanaton ja mykistynyt tästä meidän huippulaadusta. Joku kävelee ulkopuolella ja kolistelee kilistimiä ja se vähän häiritsee. Ja sieltä saadaan tommonen vihreä timankin mukaan. Ja sitten etenemmekin jo 1/3 on minun ennätyksestäni, joka on 936 pistettä, ja olen saanut saman ennätyksen 2 kertaa, ja hemmetti, että se ketutti, kun ensin saan 936 pistettä, sitten seuraavalla yrittämällä saan heti taas 936 pistettä. Olisin yhden namipalan olisi pitänyt kerätä, ja olisi saanut uuden ennätyksen, mutta ei, niin ei. Sillä kertaa emme voittaneet, mutta katsotaan, ei, nyt se loppu. Nyt voi minkä tempun tee. 432 pistettä. Ja tähän taitaa päättyä tämän illan Snake 2 pelailut. Ja saatte loppuvideon nauttia hienosta, oikein nätistä taustakuvasta, jossa menee hienoja liskoja, jotka pyllistävät teille ja näyttävät persettään, joka on oikeastaan sama asia, ja lyövät nyrkillä maahan. Ja tämä video taisi olla tässä. Heipä hei, hyvää iltaa, hyvää jatkoa ja näin, ja hyvää uutta vuotta 2013. Minä kiitän, ja pikkuveljeni